Moro, nyt suoritetaan Mersun jarrunestetarkastus. Korkki auki ja suodatintöttelö pois sieltä. Tarkistetaan jarrunesteen vesipitoisuus, eli virta päällä ja piikit säiliöön. Tää on pahasti punaisella heti. Otetaan lähempää. Eli nyt on vihreällä. Piikit nesteeseen, niin kaikki punaisella, eli nesteen vesipitoisuus on aivan liian korkea. Eli nyt sitten jarrunesteen vaihto. Kaadetaan uutta lientä säiliöön. Tai tämä uutta on ollut jo, olisiko tämä 3 vuotta ollut auki tämä purkki. Niin nyt se on täynnä. Katsotaanpas 3 vuotta vanhan nesteen vesipitoisuus. Vihreällä on edelleen. Eli vaikka sanotaan, että avatuspurkista ei saa kaataa nestettä, niin ei se siellä purkissa vety, kun siellä on tiivis korkki. Ja sitten siirrytään ilmaamaan. Laitan korkin tuonne kiinni, kun tätä autoa pitää siirtää. On tässä tällainen jarrujen ilmauspullo, tää on ihan kätevä. Eli tässä on takaiskuventtiili. Pannaan vaan letku tuonne paikalle ja aletaan pumppaamaan. Nyt se olisi siinä. Taisi lähteä. Sitten vaan ilmausletku tänne ja katsotaan tuleeko sieltä mitään. Kaadetaan taas tänne. Onkistakin kai menettää. No niin. No, letku sinne. Ja mitä? On täällä toinen tyhjä pönikki, niin laitetaan tänne. Koska autossa on kuluneet jarrupalat, niin ei kannata laittaa ihan täyteen. Mutta sitten kun vaihdetaan uudet jarrupalat, niin se tursuu säiliöstä yli.
Eli maksimimerkki on tuossa. Se on nyt vajaa sentin alapuolelle. Minimimerkki näkyy näin alhaalla. Eli nyt on vajaan sentin maksimista alaspäin tuo nesteenpinta. Eli nyt kun laitetaan uudet jarrupalat, niin se tursuu nestettä säiliöön takaspäin, niin ei tule sitten yli tuolta. Eli nyt on jarrunesteet vaihdettu.